tässä on uusi seurattava monille ravifaneille. Tänään Mikkelissä juostiin uusi 3-vuotiaiden Suomen hevosten oriden ja ruunien Suomenennätys. Ja asialla olekin tämä herra juurikin tässä. Lähdön suursuosikki ja netissä paljon hehkutettu välähdyksen poika Veikko vei lähdön yli 120 metrin johdolla, plus edellä mainitulla uudella SE-tuloksella, eli 26,2. Ohjastaja Öystein sanoi lähdön jälkeen, että hevonen ei edes ottanut itsestään vielä kaikkea irti. Kaikki mitä hänen täytyi tehdä oli vain istua ja katsella maisemia, kun Veikko teki kaikki työt. Östen Jomsland och Veikko, 26,2. Vad säger du om prestationen? Väldigt bra. Han har massa kraft igen nu, så fantastisk häst. Fantastiskt. Viime ennätyksen omaaja oli Eli Sisu, joka juoksi saman matkan yli 3 sekuntia hitaammin. Tänään nähtiin ylivoima kuten myös matkaeron avulla, mutta myöskin aikojen erolla. Toiseksi tullut Uskotoive oli yli 6 sekuntia johtajaa perässä. Mutta hei, tässä lähdössä ei todellakaan ollut hopeahäpeä.